Psykedeleillä on aika merkittävä parantumisvoima. Mistä sä itse ajattelet, on se, että se johtuu, tai mikä sen aiheuttaa? No, mä ajattelisin sillä tavalla, että se psykedeelien parantava voima ei ole niinkään siinä psykedeelissä itsessään kuin siinä, että minkälaisia prosesseja se katalysoi ihmisessä ja ihan ihmisen hermoston tasolla. Että aikaisemmissa tällaisissa kompleksien systeemien teoriaa soveltavissa lähestymistavoissa on ajateltu, että psykedeelit tekee hermoston herkemmäksi perturbaatioille, jotka on niin kuin tekninen ilmaisu erilaisille niin kuin, impulseille tai ärsykkeille, millä tahansa tavalla heilahduksille jonkinlaisesta tasapainotilasta. Ja tämän herkistymisen myötä erilaiset kokemukset saavuttaa niin kuin suuremman vaikutusvoiman. Oli ne sitten niin kuin aistiärsykkeitä, jotka saattaa vaikuttaa kirkkaammilta tai voimakkaimmilta tai tunteilta, jotka on rikkaampia ja syvempiä. Ja että tämä niin kuin selittäisi sitä psykedeelien moniulotteisuutta ja vaikuttavuutta. Mutta mä oon lähtenyt pohtimaan siihen sitä, että toi pelkkä herkistyminen perturbaatioille ei välttämättä riitä selittämään sitä parantavaa vaikutusta, vaan mä ajattelisin, että psykedeelit lisäksi niin voimistaa niitä kompensatorisia mekanismeja, joiden avulla kognitio tai aivot jäsentää niitä perturbaatioita ja niiden perturbaatioiden merkitystä. Eli voisi ajatella, että psykedeelit luo eräänlaista kaaosta, ne lisää kaikkien ärsykkeiden vaikuttavuutta ja ne sikäli provosoi aivot luomaan uutta järjestystä näillä perturbaatioilla. Ja että se parantava vaikutus tulee tuosta hermoston omasta tavasta jäsentää jatkuvasti asioita uudestaan, joka on itse asiassa niin kuin täysin normaali kognition piirre, joka on meneillään kaiken aikaa. Psykedeelit vaan tuo sen voimakkaammin esiin. Jep. Eli voisiko tiivistää, että psykedelit aiheuttaa enemmän epäjärjestystä siinä tavassa, että miten hahmottaa olemassaoloa ja omaa kokemusta, ja sitä kautta aiheuttaa kaaosta, mutta myös intensifioi sitä kokemusta. Joo, toi on niinku tavallaan niinku mun mielestä just se niinku kriittinen osa sitä selitystä. Ja sitten se toinen osa liittyy siihen, että se lisääntynyt kaos provosoi aivot tai hermoston järjestämään sitä uudestaan. Jep, tekisi mieli tähän alkuun luoda semmoinen kontrasti siihen, että psykedelikokemukseen, mitä sä kuvasit tämmöiseen arkitodellisuuteen. Että itse on havainnut, että ihmiset vaikuttaa olevan kaavoihin kangistuneita, että ikään kuin ne samat ajatukset toimii päivästä toiseen omassa tietoisessa mielessä, ja sen lisäksi myös käytöstavat on aika samankaltaiset, ja toki tätä tämmöistä ikään kuin kaavautumista ihmismielessä sisällä ja ulkoisesti havaittavaa, niin se vaikuttaa voimistuvan, että mitä vanhemmaksi tulee. Että jonain konkreettisena esimerkkinä vaikka jotkut vanhukset on tosi paljon niin kuin saa turvaa ja semmoista ennustettavuutta siitä, että vaikka aamukahvi on aina täysin samaa aikaa, ja sitten taas lasten kanssa, ihan niin kuin nuorten lasten kanssa, ihan vaikka vastasyntyneiden kanssa, niillä se on tavallaan ihan täysin rutiinisoitumaton se niiden oma kokemus ja ajattelun tapa. Niin voisiko ajatella, että ihmismieli normaalissa tilassa on aika kaavoihin kangistunut, mutta psykedeelikokemus sitten rikkoo tätä normaalia kaavoihin kangistuneisuutta. Ja sitten sä esittelit myöhemmin vielä tämän ajatuksen siitä, että siinä se ei ole pelkkää disorganisaatiota, joka lisääntyy, vaan itse asiassa siinä on joku semmoinen taustalla oleva ajava voima, joka jäsentää sitä jollain tavalla, voisiko sanoa ehkä elämän myönteiseksi tai semmoisen positiiviseen suuntaan. Toi, miten sä kuvailit just kaavoihin kangistuneisuutta ja sitä, että just aikuisilla ihmisillä tai etenkin vaikka vanhemmilla ihmisillä ne saattaa olla just tietynlaisiin muotoihin enemmän lukittunut mielikuva, vaikka just pienillä lapsilla, niin toi on sellainen lähtökohta, mitä vaikka tämä psykedelitutkija Carhart Harrison argumentoinut hänen siinä, tai hänen ja Fristonin siinä rebusmallissa, eli Relaxed Beliefs Under Psychedelics. Ja se perustuu siihen ajatukseen, että psykedelit tekisivät niin kuin näistä meidän ennustemalleista, jotka itse asiassa niin kuin rakentaa meidän kokemusta sillä että vähän niin kuin aivot on sellainen vähän niin kuin ennustuskoneisto, jossa ne niin kuin ylemmät tasot jatkuvasti ennustaa sitä, mitä ne alemmat tasot tekee. Ja sitten
tavallaan mitä paremmin ne ennusteet niin kuin toimii, niin sitä ikään kuin vähemmän kokemuksessa on sellaista niin kuin entropiaa tai yllätyksellisyyttä tai epäjärjestystä. Ja jopa ajatus, että me itse asiassa niin kuin, suurin osa siitä, mikä vastaa meidän ennustemalleja tosi hyvin, niin se ei välttämättä edes oikeastaan niin tuu meille kokemuksen kohteeksi, koska se on niin kuin tavallaan niin, me ollaan opittu jo katsomaan asioita niin sellaisella tavalla, että siinä ei ole mitään yllättävää, siinä ei ole mitään huomionarvoista, niin se tavallaan menee niin kuin ohi. Ja Ja psykedeelit sitten sen takia, koska ne vähän niin purkaa näitä ennustemalleja, niin semmoisetkin asiat tulisi niin kuin ihmettelyn kohteeksi ja huomion kohteeksi, mitä me normaalisti katsottaisiin vaikka sillä, että tuossa nyt on sillä niin kuin joku vanha teekuppi, että ei nyt se sillä kovin ihmeellinen asia, mutta sitten tavallaan psykedeelit saattaa tehdä semmoisetkin asioista tavallaan niin kuin, että ikään kuin ne näkisi ensimmäistä kertaa tai olemassaoloista olisi jollain tavalla semmoinen niin freshi asia, että se niin kuin, näkisi sen ilman ikään kuin niitä malleja, miten sitä on oppinut hahmottaa. Niin joo, toi ajatus on kyllä tuossa kirjallisuudessa vahvasti esillä. jep, ja toi ylipäätään, että aivoissa on semmoinen tulevaisuuden ennustamismekanismi on mun mielestä niin kuin mielenkiintoinen havainto, ja senhän pystyy huomaamaan jokainen ihminen, ja varsinkin ehkä jos on meditaatiota harjoittanut, että on ollut tietoisempi niistä omista ajatuksistaan, niin voi huomata, että koko ajan ne omat ajatukset luo jonkun tietyn kuvan siitä tulevaisuudesta, mutta sitten jos on kiinnittänyt huomiota myös siihen, että millä tavalla se tulevaisuus tulee toteutumaan siinä tietyssä hetkessä, niin voi huomata, että nämä ei itse asiassa vastaa toisiaan, mutta ehkä normaalissa tietoisuuden tilassa tai ilman, että on harjoittanut merkittäviä määriä oman mielen tarkkailuun, niin sen ottaa itsestään selvyytenä, että nämä mielessä olevat ajatukset vastaa todellisuutta, että se ennustuskone on ikään kuin pätevä. Joo. Ja tavallaan toi psykedeelien ja meditaation yhteys ilmenee kanssa aika mielenkiintoisella tavalla siinäkin, että ehkä yksi asia, mitä psykedeelliset kokemukset voi paljastaa, niin on just se, että me ei nähdä todellisuutta ikään kuin suoraan ja sellaisenaan, niin kuin sellaisena kuin se on, vaan se on eräänlaisen mallinnusprosessin tuotetta oikeastaan, mitä me koetaan. Ja meditaatiokokemuksissa toi oivallus saattaa ilmetä myös, ja buddhalaisessa filosofiassa myös kutsutaan vähän niin kuin tyhjyysharjoitukseksi, että alkaa huomaa sen, että kokemuksen rakenne on, tai että kokemus on tyhjää siinä mielessä, että se on rakennettua. Ja koska se on rakennettua, niin ei ole sellaista yhtä oikeaa tapaa vaikka, että mitä mä vaikka, minkälaisena mä sut näkisin tällä hetkellä, koska tavallaan riippuen siitä, että missä määrin vaikka mun kiinnostus ja vireystaso aaltoilee, niin myös tämä kokemus siitä, mitä tämä keskustelu on, niin muuttuu itse asiassa niin kuin vähän erilaiseksi. Ja sama juttu on itse asiassa jopa jossain havainnon kohteella, koska jos mä näen vaikka ulkona, kun mä meditoin aamulla, niin meidän viereisen puun, niin millaisen puun mä sinä aamuna näen ikään kuin. Koska jos mä oon hyvin virittynyt siihen ja avoin sillä vaikka luonnon kauneudella, niin mä näen vähän erilaisen puun kuin, jos mä oon hyvin omissa ajatuksissani tai jotenkin sulkeutunut vaikka siinä aamuna. Niin sitten siinä on kysymys, että kumpi on se oikea puu, mikä mä näen. Päätä, että onko olemassa oikeata puuta. Juuri näin. Mä mietin myös, että jotenkin semmoinen analogia tai joka tuntuu havainnollistavalta on niin kuin linssit, että minkälaisten linssien läpi näkee todellisuuden, että onko aurinkoiset linssit ihan konkreettisesti vaikka semmoiset keltaiset ja sitten kaikki näyttääkin jotenkin tosi aurinkoiselta, kun itsellä on hyvä olla, vai onko sitten semmoiset harmaat linssit ja kaikki näyttää tosi harmaalta ja jotenkin semmoiselta ankeelta, kun katsoo niiden läpi. Niinpä, olen ihan samaa mieltä tuosta. Ja se, että psykedeelit ehkä just sen takia, että ne saa ne linssit, koska ne purkaa niitä ennustusmalleja, niin sellaiset hyvin syvälläkin iskostuneet linssit saattaakin alkaa muuttumaan semmoisella tavalla, että ei näekään maailmaa sellaisten lasien läpi, mitä on tottunut näkemään, niin ne ylipäätään saattaa paljastaa sen, että jonkinlaiset tietyt, vaikka ne harmaat linssit on ollut päässä, ja että ne on niin kuin saanut maailman näyttämään sellaiselta ankealta. Koska sitä, että tietyt linssit on ollut päässä, ei välttämättä edes huomaa tai tajua ennen kuin ne vaihtuu. Niin, siihen tulee semmoinen tietynlainen tottumisvaikutus, alkaa näkeä sen kaiken vaan ikään kuin normaalina tilana, kun ei ole minkäänlaista referenssipistettä, joka olisi erilainen. Juuri näin.
Ja toki tuossa on se mielenkiintoinen, että kun menee fundamentaalille tasolle, että tavallaan tämä kaikki kokemus koko todellisuudesta on siinä määrin rakentunut, että se on ihmisaivojen luoma hallusinaatio ja ihmisaivossa on ne tietyt asetukset, millä se ottaa vastaan vaikka värin aallon pituutta ja sitä kautta se luo niin kuin hyvin ihmismielelle tyypillisen kokemuksen ja ehkä psykedeeleissä varsinkin pystyy niin kuin riisumaan tosi niin kuin fundamentaaleille tasoille sitä kokemuksen havainnointia. Joo, kyllä. Ja just toi, että miten kuvailit että meidän tietynlaiset vähän niin kuin aivojen asetukset rakentaa kokemusta just niin kuin, tietynlaiseksi niin kuin inhimilliseksi kokemukseksi, niin toihan oikeastaan menee tosi paljon siihen, mitä niin kuin Jung yritti jo aikoinaan selittää niin kuin hänen niin kuin teorioilla vaikka arkkityypeistä ja siitä, että kokemuksen luonne on niin kuin jäsentyy merkitykselliseksi niin kuin ihmisaivojen erilaisten biologisten asetusten kautta, johon sitten taas erilaiset kulttuuriset käsitykset niin kuin osuu semmoisella tavalla, että me ylipäätään kyetään kokemaan vaikka tietynlaiset tarinalliset muodot mielekkäin. Kertoo lisää tuosta, niin kuin miten kulttuuriset asiat osuu, niin mitä se tarkoittaa? Esimerkiksi sitä, että miten vaikka keskeisissä mytologioissa esiintyy tietynlaisia tarinallisia piirteitä tai tarinankaaria, niin voisi olla, että jos me oltaisiin niin kuin erilaisia olentoja biologisesti, niin erilaiset tarinat meille ikään kuin kävisi järkeen. Mutta koska me ollaan ihmisiä, niin tietynlaiset mytologiset rakenteet tai piirteet niin kuin jäsentää kokemusta ja maailmaa meille niin kuin semmoisella tavalla, joka on niin kuin meille järkeenkäypää, semmoista, niin kuin, mikä auttaa meitä orientoitumaan maailmaan. Mutta se, että minkälaiset tarinat on järkeenkäypiä, niin riippuu siitä, että millainen rakenne meillä on, millaisia olentoja me ollaan. Jep, tuossa on varmaan jonkunlaista variaatiota eri organismien kesken, mutta mulle että siinä on myös jonkunlaista samankaltaisuutta. Mulla tulee ensimmäisenä mieleen sankarin arkkityyppi, ja mulle itselle se on vaikuttanut semmoiselta kasvun ja laajentumisen arkkityypiltä ihan jollain biologisella tasollakin sitä, että organismi kasvaa ja sitten se saa lisää resursseja itselleen, sitten pystyy kasvamaan lisää, ja tämä vaikuttaa semmoiselta monelle organismille niin kuin jaetulta tarinalta, vaikka toki se, että onko muilla organismeilla tietoisuutta ja minkä tasosta se on tai hahmottaako ne narratiivisuuden kautta, niin siitä me ei tiedetä, mutta mä luulen, että siinä on jotain tuommoisia niin kuin jaettuja elementtejä myös. Se on kiinnostava ajatus, mutta se on jotenkin sikäli vaikea, että tietääkseen vähän tuo asiaa niin kuin jonkinlaista vastata saadakseen siihen tuntumaan, niin pitäisi pystyä pääsemään vähän niin kuin jonkin toisen eläimen kokemukseen. Wittgensteinilla on sellainen tunnettu ajatus, että hän muistaakseni sanotaan siihen suuntaan, että jos leijonat osaisivat puhua, niin emme ymmärtäisi heitä. Vähän niin kuin just liittyen siihen, että erilaisilla lajeilla saattaa olla sen verran erilainen tapa niin kuin ylipäätään jäsentää maailmaa, että vaikka ne tavallaan kykenisikin kielelliseen kommunikaatioon, niin tavallaan se eroavaisuus siinä, että niin kuin, minkälaiset elämänmuodot on mahdollisia, niin asettaisi tavallaan rajoitteita kommunikaatioille. Että voisiko ajatella, että silloin, jos leijonilla olisi niiden oma versio jostakin sankarin matkasta, niin olisiko se meille ihmisille ymmärrettävä? Niin. Tuntuu, että tuossa törmää johonkin semmoiseen kovaan ongelmaan, että ylipäätään jos yrittää ajatella sitä leijonan kokemusta tai niiden versiota, niin se tapahtuu kuitenkin ihmismielen kautta, ja sitä yrittää sijoittaa joko ihmismielen siihen leijonan mieleen, ja sitten huomaakin, että se on itse asiassa se oma ihmismieli, jonka sijoitti siihen, tai sitten yrittää sijoittaa jonkun, mikä ei ole omaa ihmismieltä siihen leijonaan, mutta sitten pystyy huomaamaan, että mä itse asiassa yritän silti tehdä sen mun oman ihmismielen kautta, niin mulle toi vaikuttaa semmoiselta mysteeriltä. Joo, samaa mieltä. Ei meillä oikein ole kai muuta vaihtoehtoa kuin yrittää sillä jotenkin jonkinlaisen empatian tai myötäelämisen tai mielikuvituksen kautta niin asettua toisiin perspektiiveihin, mutta luonnollisesti siinä on silti jonkinlaisia rajoitteita, että missä määrin se on mahdollista. Jep,
mulla tulee jotenkin mieleen tuosta Leijonista, että jotenkin se niiden kokemuspiiri tai maailma tai se, joka jotenkin ajaa niitä, on paljon enemmän niin kuin viettien varassa, että se ei ole semmoista kognitiivista prosessointia tai ajattelua, vaan enemmän jotain viettiä. Ja itse ainakin kun lähden, mainitsit tuosta niin kuin empatiasta yrittää asettua toisen asemaan, niin että se on jotenkin semmoista hyvin viettilähtöistä ja semmoista, haluaisin sanoa primitiivisen tuntusta, mutta tämä on tämmöinen oma jonkunnäköinen arvio tai veikkaus, että mitä se voisi olla. Hmm. Ja sitten toki tulee kysymys siitä, että missä määrin ihmisten toiminta on tavallaan näiden primitiivisten, jos sellaista sanaa haluaa käyttää, niin niiden viettien ajamaa. Et Jungilla oli sellainen ajatus just niistä arkkityypeistä, että ne on ikään kuin, ne on niin kuin viettien kuvia. Hän käytti muistaakseni semmoista ilmaisua. Eli vähän niin kuin sitä, että miten jonkinlaiset vaistotoiminnot ilmenee meissä niin kuin tuollaisen niin kuin fenomenologisen, eli jonkinlaisen kokemuksellisen kuvaston kautta. Ja voisi ajatella, että ainakin yksi, niin kuin, jos semmoista haluaa käyttää, niin Jung ajatteli, että ihmisillä on vietti kohti merkityksen rakentamista ja merkityksen hakemista. Ja ehkä toi on myös joku sellainen asia, mikä sitten taas niin kuin on ohjannut ihmisen myös kulttuurista tai vaikka henkistä toimintaa siitä kohti, niin kuin, että meillä on jonkinlainen tarve jäsentää maailmaa semmoisella tavalla, että se käy järkeä. Jep. Tuosta merkityksestä niin tulee ekana mieleen se, että kun ihminen on luonnollisessa tilassa, miettii vaikka jotain metsästä ja keräilijäyhteisöitä, että niin kaikki ikään kuin perustarpeet on täyttynyt, tai vaikka perustarpeet ei olisi täyttynyt, niin on jollain tuollaisessa luonnonmukaisessa tilassa, niin onko ihmisellä silloin tämmöistä samanlaista tarvetta merkitykseen, kun mulle jotenkin se merkityksen hakeminen vaikuttaa olevan niin kuin parikin nykyihmiselle semmoinen äärimmäisen tärkeä asia, mutta samalla se vaikuttaa semmoiselta joltain kompensatoriselta funktiolta siihen, että itse asiassa ihmisen perustarpeet ei ole täyttynyt ja ihminen ei ole luonnonmukaisessa tilassa. Tuo on kiinnostava ajatus. On mahdollista, että kaikilla, tai sanotaan, että kaikissa olosuhteissa elävillä ihmisillä tuollaista niin kuin, tarvetta sen merkityksen rakentamiseen tai luomiseen, vähän niin kuin just vaikka koko olemassaolon jäsentämiseen merkityksellisellä tavalla, niin ei herää. Mutta semmoinen selkeästi vaikuttaa kuuluvan ihmisen kuitenkin semmoiseen niin kuin potentiaalisuuksiin, vähän niin kuin, että mitä tämä ihmisen mielenrakenne mahdollistaa. Ja sitten taas vaikuttaa siltä, että tietyissä olosuhteissa niin voikin olla, että jos toi niin kuin olemassaolon jäsentäminen merkitykselliseksi muuttuu akuutimmaksi ongelmaksi vasta siinä vaiheessa, kun kaikki perustarpeet on ikään kuin täyttynyt. Koska silloin, kun ikään kuin ihmisellä on nälkä ja jono, niin se tavallaan, että mistä tässä kaikessa on pohjimmiltaan kysymys, ei välttämättä ole niin polttava, koska tavallaan se huomio ohjautuu siihen perusselviytymiseen. Mutta sitten jos ajattelee sitä, että tavallaan ihmisellä on niin kuin ne perustarpeet täyttynyt ja on niin kuin sosiaalista elämää ja tavallaan kaikki on niin kuin periaatteessa hyvin, niin sitten voikin tulla se jonkinlainen vaikka niin kuin tylsistyminen ja sellainen, niin kuin, että no mikä tämän pointti nyt sitten oikeastaan on ja miksi niin kuin jatkaa elämistä? Jep, tulee mieleen Maslowin tarvehierarkia, jossa on tosiaan niin kuin alimpana nämä selviytymiseen liittyvät ruoka ja turva, ja sitten ylimpänä tasona nämä itse transcendentit tarpeet, itsensä toteuttaminen ja luovuus ja sen oman potentiaalin täyttäminen ja tavoitteleminen. Se voisi ehkä ajatella silleen energian näkökulmasta, että jos se kaikki energia tosiaan menee siihen hengissä säilymiseen tai päivästä toiseen selviytymiseen, niin sitten ei ole energiaa lähteä miettimään näitä korkeampia asioita tai sitä, että mistä tässä todellisuudessa on todella kyse tai kuka minä olen tai mitä minä haluan oikeasti elämälläni tehdä, varsinkin jossain ehkä nykyään länsimaissa, kun ihmisellä on käytännössä rajaton mahdollisuus toteuttaa itseään. Niinpä. Ja että se tilanne on niin kuin ehkä just nykyihmiselle siinä mielessä haastava, että sellaiset niin kuin tietystason perustarpeet on kohtalaisen helppo täyttää. Mutta sitten taas just sellaiset, että niin kuin, mistä tässä vaikka niin kuin sivilisaatioprojektissa, jota me tällä hetkellä tehdään, niin
mistä tässä oikeastaan on kysymys ja mitä kohti me ollaan menossa ja minkä takia, niin taas semmoiset vaikuttaa, että meillä ei oikeastaan ole juuri mitään yhdistävää tarinallista kehystä siinä, että mistä tässä ihmisprojektissa on kysymys, vaan tämä vaikuttaa kyllä niin kuin hyvin hajanaiselta ja kaoottiselta. Ekana tulee tuosta ajatus mieleen, että onko toi sen tason itse transcendentti tarve tai ylipäätään ajattelun tapa, että ihmisillä ei kollektiivisesti sitten nykymaailmassakaan, jossa on kuitenkin helppo vaikka saada ruokaa ja saada asunto päänsä päällä ainakin länsimaissa, niin että toi on kuitenkin sen verran korkean tason ajattelun tapa tai tarve, että siihen ei kuitenkaan ne vähän niin kuin keskellä olevat tasot, esimerkiksi mietin vaikka jotain sitä, että on sosiaaliset tarpeet täyttynyt, niin sehän voi olla, se on liukuva skaala siinä määrin, että se ei välttämättä tarkoita sitä, että on vain tietty määrä ihmisiä lähipiirissä, vaan että ne on täyttäviä ja ravitsevia ihmissuhteita. Ja toi tarpeiden täyttämisprojekti ei mun nähdäkseni ainakaan nykymaisen länsimaisen ihmisen järjestelmässä täyty niin pitkälle, että se olisi ikään kuin siihen pintaan asti, niin että vaan se itse transcendentti tarve jäisi sinne jälleen, vaan ne keskitasojen kanssa on tosi paljon kamppailua. Joo, siltä vaikuttaa. Kyllähän just jos ajattelee vaikka tämmöistä, niin kuin, vaikka ihan sitä, että miten eristyksissä ihmiset toisestaan on, niin mä oon käsittänyt, että vaikka yksinäisyys on tällä hetkellä ihan niin kuin kasvava ongelma, ja että vaikka monissa tutkimuksissa niin se, että kuinka moni ihminen kokee, että heillä on vaikka läheisiä ystäviä, ja kuinka monia läheisiä ystäviä, niin muistaakseni se luku on ollut niin kuin putoamassa jo niin kuin pitkän aikaa. Kyllä, ja minkälaisia seuraamuksia sillä on sitten ihmisen hyvinvoinnin kannalta. Me ollaan kuitenkin niin kuin virittäydytty olemaan sosiaalisessa vuorovaikutuksessa käytännössä niin kuin vuorokauden ympäri. Ja sitten toki myös tuossa se, että minkä laatuisia ne sosiaaliset suhteet on. Ja toki tämmöinen hauska metakommentti tähän, että tavallaan tämä meidänkin välinen sosiaalinen vuorovaikutus tapahtuu tässä niin kuin teknologian avulla, että tämähän ei ole sama asia kuin kasvatusten oleminen, vaikka toki tämä on se asia, joka mahdollistaa, että tämä keskustelu pystyy tapahtumaan, mutta minkälaisia seuraamuksia tai vaikutuksia sillä teknologiallakin on tähän koko kuvioon. Niinpä. Sillä on varmasti niin kuin isompia vaikutuksia kuin mitä me välttämättä osataan heti ajatella. Ja siinäkin on se, että on yksi mahdollisuus, että ilman teknologiaa tätä keskustelua ei oltaisi vaikka just käyty. Toinen mahdollisuus on se, että me olisi löydetty tapa niin kuin asettaa itsemme myös fyysisesti samaan tilaan. Että siinä on se, että sit kun se teknologia on käytössä, niin se myös tavallaan vaikuttaa näihin niin kuin valintoihin ja insentiiveihin vähän niin kuin, että mitä me valitaan tehdä. Toi on asia, mitä Niin, mä oon itse kanssa paljon miettinyt, just, että, niin kuin, että mitkä on meidän tapoja niin kuin vuorovaikuttaa teknologian kanssa ja missä määrin ne niin kuin lisää tai vähentää vaikka sellaista niin kuin just koettua yhteyttä itseään tai toisiin tai maailmaan. jep. Toi on kyllä tosi mielenkiintoinen näkökulma. Tulee mieleen semmoinen ajatus, että jos otettaisiin kaikki teknologia pois, niin miten se sitten ohjaisi meidän käytöstä. Et jos ei olisi mahdollista olla tietokoneella tai ei olisi mahdollista olla puhelimella, niin sitten tosiaan se veisi sellaisen, ehkä keskeisimpänä tulee mieleen semmoisen tietynlaisen pakokeinon tai prokrastinaation välineen, minä se toimii monelle ihmiselle, ja sitten taas olisi insentiivi lähtee vaikka sosialisoimaan ihmisten kanssa kasvatusta, niin toi on itse asiassa tosi hyvä kulma tuohon asiaan. Ja toisaalta sitten, miten sen sanoisi, niitä mahdollisuuksia sellaiseen prokrastinaatioon on niin kuin tavallaan alkeellisemmallakin teknologialla. Et mä muistan, että on ollut kyllä joitain sellaisia elämänvaiheita, joissa niin kuin mä en ole juurikaan käyttänyt siihen tarkoitukseen tietokonetta tai puhelinta, mutta mä oon vaikka jäänyt siellä niin kuin kirjoihin kiinni niin kuin tavallaan ihan Ja samalla lailla kuin toi tavallaan on melkein puhelimella. silleen nykyihmiselle niin kuin aika vaikea tavoittaakin, ehkä tommoinen kokemus, että käyttää vaikka jotain niin kuin kirjaa niin kuin pakenemisen välineenä, kun se on useille ehkä semmoinen joku korkea saavutus, että lukee kirjaa tai joku tämmöinen hienostuneisuuden merkki tai joku semmoinen. No siihen todellakin voi myös jäädä kiinni. Mm.
Ja sitten ehkä vielä sellainen ajatus tulee, että mitä tulee vaikka tuollaisiin olosuhteisiin, niin kuin vaikka meditaatioretriitit tai vaikka luontovaellukset tai vastaavat, niin yksi sellainen asia, mitä niillä kanssa kyllä pääsee niin kuin oppimaan ja niin kuin kokemaan, niin on kyllä se, että ei vaikka ole käytettävissä niin kuin, teknologiaa tuommoiseen niin kuin, huomion kohteeseen ja mahdollisesti voi jopa jättää kirjatkin väliaikaisesti pois. Ja se on kyllä ihan kiinnostavaa kyllä, mitä niin kuin siinä avautuu ja pääsee niin kuin, mm, kokemaan, kun ihan ne niin kuin tavanomaiset asiat, mihin on niin kuin tottunut huomiota säännöllisesti kiinnittämään, niin ei olekaan saatavissa. Että ihan niin kuin semmoisestakin, tai semmoisia konteksteja tuntuu, että ihmisillä olisi kyllä niin kuin säännöllisesti ihan hyvä olla, että pääsee tutkimaan niitä niin kuin omia säännöllisiä huomion käyttämisen tapoja ja vähän purkamaan niitä. Se on ehkä jotain sellaista, mistä me tämän keskustelun ihan aluksi vähän puhuttiin. Jep. Ja jotenkin tuntuu, että ollaan sillään tosi voimakkaasti sillä, että on semmoista ikään kuin tyhjää tilaa, missä ei ole mitään akuuttia asiaa, mihin kiinnittää huomiota, vaan esimerkiksi se voi olla passiivista tekemistä, vaikka käveleminen jossain tunturilla tai vaikka semmoinen nuotiotulen tekeminen, niin siinä on aikaa ajatusten vähän niin kuin vapaasti juosta sinne, minne ne haluaa juosta. Ja itse ainakin huomannut, että silloin syntyy semmoisia luovia ja uusia ajatuksia, että se on tosi jotenkin hedelmällistä maaperää siihen. Ja menee myös ajatukset siihen, että miten iso rooli toi ylipäätään näyttelee niin kuin tässä nykyisessä ihmisen pahoinvoinnissa, mielen pahoinvoinnissa nykyyhteiskunnassa, sitten kun taas vertaa siihen aikaan, kun ei ollut teknologiaa, ja meillä oli ehkä aika paljon myös semmoista itseään toistavaa mekaanista työtä, vaikka joku maanviljely, jossa sitten oli mahdollisuus olla tämmöisissä. Toki se ei ole ihan sama kuin meditaatioretriitti tai tämmöinen luontovaellus, että siinä on se fyysinen komponentti ja saattaa olla jotain selviytymispelkoja, mutta siinä kuitenkin varmasti on myös paljon enemmän mahdollisuutta käydä tämmöistä niin kuin luontaista aivojen ja mielen prosessointia, joka sitten johtaa siihen, että sitten on niin kuin parempi olla ylipäätään omassa mielessään. Että vähän niin kuin semmoinen roska ehkä vertauskuona voisi ajatella, että se niin kuin lähtee sieltä pois. Mun mielestä tuo on tosi niin kuin hyvä pointti ja yksi, niin kuin mistä mä oon ollut nyt kiinnostunut kyllä viime aikoina, niin on vaikka just niin kuin burnoutin ja uupumisen kaltaiset ilmiöt. Ja että missä määrin niin kuin siinä, että minkä takia tuollainen niin kuin krooninen väsyneisyys tai burnoutin riski tuntuu olevan kanssa yksi niin kuin tämmöisen modernin yhteiskunnan vähän niin kuin jatkuvia riskejä, että puhuu oikeastaan niin kuin ihmisten kanssa, oli ne niin kuin melkein millä alalla tahansa. Niin se vaikuttaa, niin kuin, että se mikä jakaa ihmisten käsityksiä vähän niin kuin siitä, että no millaista elämä niin kuin on tai millaista se työ on, niin se on niin kuin hyvin kuormittavaa. Ja ehkä niin kuin yksi tekijä siinä on, että tavallaan elämisen tahti on niin nopea ja niin kiireinen, ja se tavallaan tuottavuusvaatimukset on niin kovia, että omaa mieltä pitää käyttää vähän niin kuin jonkinlaisena sellaisena niin kuin produktiivisuustyöinstrumenttina. Ja jos sillä ei ole tarpeeksi siitä semmoista aikaa niin kuin, olla tuottamaton ja olla ihan vaan, että se mieli saa tavallaan palautua ja levätä, niin voi olla, että jossain vaiheessa se kyllä alkaa niin kuin kapeutumaan aika paljon ja voi olla, että semmoisesta niin kuin, mitä se sanoisi, niin kuin jatkuvasta kiireestä, jatkuvasta paineesta olla tuottava, niin rakentuu sellaista mielentilaa, jossa ei ole kyllä kovin hyvä olla. Se kuitenkin tuntuu olevan se normi, mitä länsimaisessa yhteiskunnassa on, että me pelataan kuitenkin kapitalismin säännöillä, että aika on rahaa ja miten produktiivisesti sen ajan käyttää, niin sitä enemmän on rahaa. Ja semmoinen, ehkä semmoinen joku vastaliike on aika vaikea tehdä tämän järjestelmän sisällä, koska silloin kun on tässä järjestelmässä, niin on pelattava myös tämän järjestelmän säännöillä pitkälti. Se on totta. Ja toi taas menee niin kuin tosi mielenkiintoisesti mun mielestä vaikka mitä tulee psykedeeleihin ja niiden terapiakäyttöön niin liittyviin haasteisiin. Niin yksi, mikä tuntuu olevan tuollaisen psykedeellisen tilan, tai jos ajattelee etenkin niitä niin kuin mystisempiä kokemuksia, mihin liittyy just tuollaisia kokemuksia niin kuin, ihmisen ja maailman tai ihmisen ja universumin ykseydestä ja vähän niin kuin sellaisen tavallisen aika- ja tilakokemuksen radikaalista muuttumisesta, niin se ei ole siinä mielessä tavallaan produktiivinen tila. Ihminen ei silloin ole ikään kuin sellainen tuottava päämäärätietoinen yksilö, vaan vähän niin kuin siirtynyt hyvin
toiseen perspektiiviin niin kuin enemmänkin ihmettelemään ja fiilistelemään ja olemaan jonkinlaisen niin kuin syvän olemassaolon ihmetyksen vallassa. Niin jos tavallaan on olemassa kemiallisia aineita, jotka tuottaa ainakin niin kuin todennäköisesti pääsyä tällaisiin tiloihin, mutta sitten jos se suhde niihin on se, että niillä voidaan lievittää masennusta, joka taas monissa tapauksissa saattaa oikeastaan niin kuin johtua siitä, että ihminen on niin pitkään ollut vaikka sellaisessa niin epätyydyttävässä psyykkisessä tilanteessa tai vaikka niin kuin yksinkertaisesti kuormittanut itteensä siihen pisteeseen asti, että niin kuin mieliala alkaa myös radikaalisti tippumaan, niin tuommoinen psykedeelikokemus voi tarjota pääsyn siitä niin kuin väliaikaisesti toiseen perspektiiviin, mutta jos se ympäröivä konteksti ei tue oikeastaan sellaista niin kuin elämänmuutoksen mahdollisuutta, tai jos se on vaan semmoinen niin kuin väliaikainen helpotus, josta sitten taas niin kuin palataan takaisin siihen sellaiseen tuottavuuden oravan pyörään, niin mun on vähän vaikea nähdä, että psykedeelit voisi silloin kyllä tarjoa näihin ongelmiin niin kuin sellaisia ratkaisuja, kuin mistä tällä hetkellä ikään kuin missä ainakaan ne niin kuin korkeammat odotukset tällä hetkellä on. Jep, se tuntuu, että se vaatisi sitten sen yksilön kohdalla ja toki sitten myös koko yhteiskunnan ja kollektiivin kohdalla semmoista radikaalimpaa muutosta siinä, että miten se elämä on järjestynyt tai että millä tahdilla vaikka sitä omaa elämäänsä suorittaa. Juuri näin. Ja sitten, että miten se on mahdollista, jos esimerkiksi töissä on käytävä ja laskut on maksettava. Ja no toki ehkä tuossa voi olla silleen hyödyllistä erotella se, että mikä on omassa kontrollissa ja mikä ei ole omassa kontrollissa. Et toki on semmoisia nykyyhteiskunnan sisälläkin on ratkaisuja, niin kuin vaikka osa-aikainen työ tai harrastusten vähentäminen tai sosiaalisten kontaktien vähentäminen tai vaikka se, että valitsee semmoisia ajanvietteen tapoja, jotka on enemmän palauttavia tai jotka vaikka sallii sitä aiemmin puhuttua semmoista vapaata tilaa omalle mielelle ajatella asioita, eikä vaikka sitten valitse myös sen esimerkiksi pakollisen oman elatuksen lisäksi vaikka jotain korkeastressisiä ja korkeavaatimuksellisia vapaa-ajan vieton kohteita, vaan vaikka sitten esimerkiksi meditoi tai viettää aikaa luonnossa tai mikä onkaan se, mikä itselle tuntuu oikealta. Joo, samaa mieltä. Mutta tuossa tulee kyllä niin kuin vastaan semmoisia ihan kiinnostavia paradokseja, mitkä menee oikeastaan aika syvälle jo semmoiseen niin kuin psykoanalyysin tai psykoterapian historiaan, että muistaakseni jo niin Freud ajatteli, mä luin häneltä vähän aikaa sitten semmoisen kirjan, joka oli käännetty suomeksi nimellä Ahdistava kulttuurimme, jossa hän ajatteli, niin kuin, että sivilisaatio on niin kuin väistämättä sellainen projekti, joka niin kuin luo ihmiselle niin kuin kärsimystä ja nihkeyttä ja vähän niin kuin pakottaa semmoiseen niin kuin tuottavuuden muottiin. Ja että tavallaan, että hän niin kuin Freud ajattelee, että ihmisten niin kuin neuraaliset ja psyykkiset konfliktit niin johtuu isolta osin siitä, että ne on ikään kuin tuommoisessa tuottavuuden pakkopaidassa. Ja että psykoanalyysin tehtävä oli vähän niin kuin vaan helpottaa niin kuin näiden ihmisten kärsimystä, jotka tavallaan kärsii siitä niin paljon, että heidän tämä niin kuin kykynsä olla tuottava yhteiskunnan jäsen ikään kuin vaarantuu. Mutta että sen tarkoituksena ei ollut vapauttaa ihmistä siitä niin kuin kärsimyksestä, vaan lieventää sitä sen verran paljon, että on mahdollista olla taas niin kuin tuottava. Kun taas siitä ajattelee sitä, että toi niin kuin psykedeellinen terapia esimerkiksi saattaisi avaa ihmiselle perspektiivejä radikaalisti erilaisesta elämäntavasta, joka rakentuisi erilaisille arvoille, niin sitten on minusta ihan kiinnostava kysymys, että kuinka pitkälle tavallaan tämä moderni yhteiskunta tukisi sellaista terapiamuotoa, joka saattaisi ainakin rohkaista monia ihmisiä niin kuin tekemään tällaisia radikaaleja elämänmuutoksia. Niin, tulee mieleen siis ihan semmoinen tilanne, että mitä jos julkaistaan tutkimus, jossa esimerkiksi on niin, että psykedeeliterapian yksi vaikutus on se, että ihmiset alkaa käymään vähemmän töissä. Joo, juuri näin. Tai niinpä, tai alkaa vaikka niin kuin leikata omaa kulutustaan ja kaikkea tällaista, niin kuin mitä meidän yhteiskunta siihen reagoi? Toi on hyvä kysymys, ja toi ehkä jotenkin liittyy osittain siihen, kun aiemmin tuli esille se, että mikä tässä on se
isompi projekti koko ihmiskunnalla tai sivilisaatiolla tai meidän valtiolla, että mitä tässä ollaan yrittämässä luoda, että ollaanko tässä yrittämässä luoda semmoista järjestelmää, joka tukee ihmisten hyvinvointia, että ihmiset voi elää sillä tavalla, mitä ne oikeasti todellisuudessa haluaa elää, jos ne on tutkinut itseänsä tarpeeksi syvästi, vai onko tämä semmoinen tietynlainen suuri ikään kuin hirviö, joka että tai miten mä nyt pukisin, että tavallaan, että onko yhteiskunta ihmistä varten vai onko ihminen yhteiskuntaa varten, että jos tämä yhteiskunnan rakenne, jonka se tarjoaa meille, on semmoinen, mikä ei tunnu ihmisistä niin kuin hyvinvointia tuottavalta, niin onko sitä mahdollista muuttaa ja onko se ylipäätään semmoinen järjestelmä, mitä me halutaan ylläpitää? Niinpä. Ja toi tuo niin kuin just keskeisiä intressiristiriitoja niin kuin koko tuolle psykedeeliterapian kentälle, koska mä voisin kuvitella, että monet ihmiset, jotka niin kuin psykedeeliterapiaa vaikka ammattina haluaisi tehdä, niin nimenomaan haluaisi, että siinä olisi kyse niin kuin syvemmästä suhteesta ja yhteydestä itseään, toisiin ja maailmaan ja semmoisesta niin kuin elämän perspektiivin muuttamisesta, joka voisi kultivoida tällaista niin kuin syvempää inhimillistä hyvinvointia. Mutta sitten jos ajattelee niitä taloudellisia insentiivejä tuommoisen taustalla, niin niin kuin tavallaan tuottoisintahan olisi se, että ihmiset ei saisi vaikka psykedeeliterapiasta mitään niin kuin pysyvämpää helpotusta, vaan vaikka semmoisen noin kuukauden ajan niin kuin hiukan niin kuin lievitettyä kärsimystä, vaikka että masennusoireet on vaikka poissa jonkun viikon ajan ja sitten ne sen seuraavan 3 viikon aikana taas niin kuin hiljalleen palaa ja sitten tavallaan näitä hoitokertoja joutuisi niin kuin vaikka jatkuvasti uusimaan ja että saataisiin myös niin kuin patentoitua noita niin kuin aineita sillä, että ainoastaan lääkeyhtiöllä olisi niin kuin mahdollisuus niitä niin kuin valmistaa ja ainoastaan psykiatrilla olisi mahdollisuus niitä määrätä, niin se voi olla, että myös tuollaisen niin kuin hoitojen kalleus saattaisi muodostua esteeksi, että hyvin monella ihmisellä ei myöskään olisi niin kuin taloudellisia mahdollisuuksia edes niin kuin laillisesti tuollaiseen hoitoon osallistua. Niin. Jep, ja onhan se toki tälläkin hetkellä aika kallista psykedeeliterapia, jos miettii semmoisia maita, missä se on laillista, mutta toki sitten kysymys siitä, että kuinka usein sitä annosta tarvii ja kuinka pitkäaikaisia vaikutuksia se tällä hetkellä niin kuin reaalisesti tuottaa, on mun mielestä mielenkiintoinen ja mitä mekanismeja siihen sitten liittyy. Et mun käsitys on, että joillakin ihmisillä psykedeelit voi tuottaa pitkäaikaisia pysyviä vaikutuksia eläinhyvinvoinnissa, mutta sitten suurimmalla osalla ihmisistä se ei itse asiassa ole pitkäaikainen, vaan se on niin kuin semi-pitkäaikainen, että se kestää joitakin kuukausia, mutta sitten siinä itse asiassa on tämä ilmiö, mistä sä vähän puhuitkin, että se ikään kuin se uusi annostus ja uusi terapiasessio on tarpeellinen, koska se ikään kuin se vanha olemisen tapa tulee takas. Jep. Joo, mustakin näyttää niin kuin kirjallisuuden valossa siltä, että niin kuin pieni osa ihmisistä saattaa saada niin kuin, hyvin voimakasta ja niin kuin suhteellisen pysyvää helpotusta vaikka masennusoireisiin vaikka niin kuin yhden hoitokerran jälkeen. Mutta sitten sen ilmiön peilikuvana on se, että pieni osa ihmisistä saattaa niin kuin saada niin kuin pidempiaikaista psyykkisen hyvinvoinnin laskua yhden psykedeelikäyttökerran jälkeen. Eli aina psykedeelit ei myöskään johda myöskään masennusoireiden vähentymiseen, vaan ne voi joissain tapauksissa jopa niin kuin katalysoida masennusta tai maniaa tai ahdistuneisuutta. Ja sitten taas suuri osa ihmisistä, jotka psykedeelejä käyttää, niin ei koe sit pidempiaikaisia vaikutuksia juurikaan suuntaan tai toiseen, vaan niin kuin väliaikaisesti joko niin kuin hyvin tällaisen niin kuin sanotaan niin, että voimakkaan kokemuksen joko positiivisen valenssin tai sitten negatiivisen valenssin suuntaan, mutta siitä palataan suunnilleen kuitenkin siihen, että mistä lähdettiinkin. Olleet tuossa, minkä takia se voi laskea sitä mielialaa tai koettua hyvinvointia, että psykedeelit voi tuoda vaikeita kokemuksia pintaan, jotain henkilökohtaista omasta psyykkeestä, jota ei vaikka aiemmin ole ollut siellä tietoisessa mielessä, ja sitten tavallaan sen kanssa oleminen voi vaikeuttaa sitä omaa mielentilaa, tai vaikka jotkut semmoiset radikaalit realisaatiot sitä omasta elämän tavasta, jotka voi jollain tavalla hätkähdyttää tai ravistella, ja sitten varsinkin jos yhdistää sen kulttuurisen vaikeuden muuttaa omaa elämää erilaiseksi, niin jotenkin noin kuulostaa hyvin niin kuin ymmärrettäviltä
vaikutuksilta, että jos se tuottaa jotain vaikeampaa olotilaa jollain aikavälillä se psykedeelikokemus ja siitä taas palaa ajatukset siihen niin kuin laajempaa kontekstiin, missä ne psykedeelikokemukset oikein koetaan ja minne se ihminen palaa sitten sen jälkeen ja ylipäätään se, että mitä se integraatio on ja mitä se vaatii ja kuinka paljon se voi sitten auttaa siinä psykedeelikokemuksen pitkän aikavälin antoisuudessa. Joo, mä ajattelisin kanssa, että ne on niin kuin tosi tärkeitä pointteja ja toi niin kuin kokemuksen ne vaikeudet ja niin kuin se, että ne voi joskus olla hyvin niin kuin psyykkisesti vaikeita ne kokemukset ja se, että just, että miten niitä voi niin kuin, sitten tuoda arkea ja integroida, niin on tämmöisiä kysymyksiä, jotka sitten voi kyllä vaikuttaa sen niin kuin, ihmisen hyvinvoinnin liikkeeseen ja suuntaan niin kuin pidemmällä aikavälillä. Mutta sen lisäksi mä haluaisin tuoda semmoisen perspektiivin, mikä mun mielestä ei nykyisessä keskustelussa tarpeeksi usein kuulu, joka on se, että psykedeelit voi itsessään olla myös mahdollisesti niin kuin vahingoittavia niin kuin sellaisella tavalla, joka on niin kuin enemmänkin sellainen niin kuin biologinen kuin psykologinen asia. Ja mä tarkoitan tällä sitä, että se, mitä mä oon lukenut vaikka dissosiaation aivomekanismeista, niin että se liittyisi jollakin tavalla myös näihin samoihin, niin kuin me puhuttiin siitä aivojen ennustuskoneistosta, siitä niin kuin predictive process-asiasta, niin tavallaan se, että me koetaan, että meillä on jonkinlainen itse ja meillä on siihen jonkinlainen suhde, tai me koetaan, että vaikka että maailma on todellinen, eikä vaikka jonkinlainen niin kuin vähän hähmäinen unikuva, niin itse asiassa liittyy siihen, että meillä on pitkälle kehittyneitä ennustusmalleja, jotka vähän niin kuin kertoo siitä, niin kuin, että tämä kokemus tässä on todellista, se uni, mitä mä viime yönä näin, niin ei ole samassa mielessä todellista. Mutta esimerkiksi jotkut hyvin traumaattiset kokemukset tai jotkut psykedeelikokemukset, niin saattaa niin kuin rikkoa ennustusmalleja semmoisella tavalla, että ikään kuin me aletaankin kokemaan tätä valvekokemusta ikään kuin se olisi niin kuin epätodellista. Että siihen tulee niin kuin epätodellisia piirteitä semmoisella tavalla, että se saattaa alkaa niin kuin muistuttamaan, vaikkei siinä olisi niin kuin mitään, mihin pystyisi osoittamaan, mikä olisi niin kuin vialla, niin ikään kuin, että eläisi vähän niin kuin painajaisunessa. Niin psykedeelit, koska ne muuttaa niin radikaalisti noita ennustusmalleja, niin on mahdollista, että ne tekisi niin kuin tavallaan pidempiaikaisia muutoksia myös tavallaan just tuohon vaikka kokemukseen siitä, että mikä on todellista, onko ulkomaailma todellinen, onko se itse, joka katsoo tätä todellinen. Ja että se muuttaisi sitä niin kuin samanlaiseen suuntaan kuin jotkut traumaattiset kokemukset joskus tekee. Et koska tavallaan, mä tiivistän tämän vastauksen niin, että koska psykedeelit operoi tuolla samalla maaperällä, jossa ne niin kuin muuntaa noita ennustusmalleja hyvin perinpohjaisella tavalla, niin on mahdollista, että ne joissain tapauksissa johtaisi myös tuollaisiin traumatisoitumisen kaltaisiin ilmiöihin, koska niissä saattaa olla kyse itse asiassa niin kuin hyvin samankaltaisesta ilmiöstä. Mielenkiintoinen hypoteesi, että se niin kuin dissosiatiiviset mekanismit ja se psykedeelin epätodellinen tuntu, jota se voi tuottaa, että niissä olisi jotain samaa. Ja sitten mulla menee myös ajatus niin kuin psykoosi ja psykoottisiin sairauksiin, jossa on myös se olennainen piirre, että se todellisuus ei tunnu todelliselta ja että miten paljon psykoottisessa kokemuksessa ja psykedeelikokemuksessa tietynlaisessa intensiivisessä tai epätodellisuuden tuntua tuottavassa psykedeelikokemuksessa, että mikä niissä on se, mikä niiden yhtymäkohdat on, tai onko niissä jonkunlaista samaa psyykkistä maaperää, mistä on kyse, ja mikä niiden erot on ihan kokemuksellisesti, mutta myös niin kuin, neuraalisesti. Ja sitten mietin myös, tai tuli mieleen tämmöinen lainaus, että mitenhän se meni, että a psychotic drowns in the same waters as a mystic swims in. Ja tämä jotenkin tuntuu tiivistävän sitä epätodellisuusmekanismia, joka psykedeeleissä ja sitten ehkä tämmöisissä mielen lainausmerkeissä sairauksissa on. Joo, toi on tosi kiinnostava teema ja sellainen, josta saisi varmasti niin kuin, jopa niin kuin ihan itsenäisenkin keskustelun. Kokeillaan, kuinka paljon meillä on mahdollista siihen tämän keskustelun puitteissa mennä. Douran ja kumppanit kirjoitti
2022 muistaakseni semmoisen artikkelin, jos käsiteltiin nimenomaan tätä kysymystä siitä perspektiivistä, että se mikä yhdistää niin kuin psykoottisia kokemuksia ja psykedeelikokemuksia on se, että ne on molemmat niin kuin tällaisen, mitä he kutsuvat entrooppisen prosessoinnin tapoja. Ja entrooppinen prosessointi on siis tietyssä määrin niin kuin sikäli neutraalia, että niin kuin siis se on kannalta, että onko se psykoottista vai ei, koska se pohjautuu siihen, että mielestä tulee niin kuin paljon joustavampi ja paljon niin kuin, kykenevämpi löytämään vaikka uusia assosiatiivisia yhteyksiä. Ja useimmiten myös niin kuin se muuttaa niin kuin salienssimaastoa, eli niin kuin sitä, että mikä koetaan huomionarvoiseksi. Koska etenkin niin kuin semmoisessa niin kuin predromaalivaiheessa, eli niin kuin ennen kuin se varsinainen psykoosi puhkee, niin ihmisellä saattaa esimerkiksi olla tämmöistä niin kuin, merkityksen, mä en ihan löydä oikeaa sanaa, mutta semmoista niin kuin ylikorostunutta rikkautta. Että ihan semmoiset niin kuin hyvin arkiset asiat saattaa saada niin kuin semmoista syvyyttä ja semmoista voimaa, mitä niille ei tavanomaisesti ole, mikä itse asiassa liittyy usein psykedeelikokemuksenkin piirteisiin. Siinä on vaan se, että monesti psykedeelikokemuksissa se entrooppinen prosessointi ja se sellainen niin kuin se uutuus ja se ihmeellisyys ja se assosiaatioiden rikkaus, mitä asioista löytyy, niin se ei niin kuin pyöri itsen ympärillä. Se on enemmän sillain, että se ikään kuin se itseys vähentyisi ja tulisi enemmän tilaa maailmalle ja tavallaan sille, mikä ei ole minää. Mutta sitten taas niin kuin Doranion ja muut ajatteli, että psykooseissa taas toi niin kuin entrooppinen prosessointi yhdistyy ylikorostuneeseen niin kuin itsen ympärillä pyörimiseen, semmoiseen tavalla, että kaikki liittyy jollakin tavalla minuun ja minään, ja vaikka tavallaan, että esimerkiksi voi olla vaikka, että jotkut rautikkamainokset jossakin tavallaan, rautikat tai TV-mainokset telkkarissa, ne on niin kuin henkilökohtaisesti kohdistettu minulle. Niin tavallaan, että jos se entrooppinen prosessointi yhdistyy tuollaiseen ylikorostuneeseen niin kuin itsen ympärillä pyörimiseen, niin se olisi tavallaan niin kuin se niin kuin erottava tekijä niin kuin psykooseissa ja psykedeellisissä kokemuksissa yleisesti, että onko me tavallaan, pyöriikö se entrooppinen prosessointi itsen ympärillä, vai onko se niin, että sitä itse on itse asiassa vähemmän? Tosi hyvä ja tärkeän tuntuna ja jotenkin havainnollistava erottelu, että liittyykö ne rikkaat merkitysassosiaatiot itseen vai sitten johonkin ulkomaailman objekteihin, että katsoako vaikka jotain lasia ja sitten siitä syntyy rikkaita assosiaatioita ja mielikuvia ja luovuutta, vai onko se tosiaan se ratikassa, mitä siellä onkaan. Ihmiset katsoo mua, mä oon outo, teenkö mä jotain väärää, tämä liittyy muhun joku. Ja yleensä vaikka psykoottisessa kokemuksessa tämmöinen tyypillinen on, että itse on niin kuin jollain tavalla valittu, että vaikka Jumalan valitsema osa jotain jumalallista suunnitelmaa, eli tämmöinen ihan äärettömän rikas merkitysassosiaatio sitten liittyykin siihen itseyteen, että tavallaan toi vaikuttaa tosi toimivalta niin kuin jaottelulta, ja sitten mietin toki, että psykoottinen kokemus vs. psykedeelikokemus, mutta toisaalta myös niin kuin psykedeelikokemuksen aikaiset tämmöiset ego-inflaatiot, jossa se kaikki merkitysassosiaatio liittyykin sitten itsään. Niinpä. Muistaakseni toi niin kuin Jung aikoinaan kirjoitti niin kuin siitä, että just niin kuin tämmöiset numinaiset kokemukset, mitä psykedeelikokemuksetkin on, niin saattaa, että yksi niiden vaara on just se, että ne saattaa johtaa niin kuin ego-inflaatioon. Ja mä olisin itse aika kiinnostunut sellaisesta niin kuin hypoteesista tai sen tutkimisesta, että jos hyväksytään tämä niin kuin entropia-hypoteesi sillä että se saattaa mennä suunnilleen tällään, mitä me tästä puhuttiin, niin voihan olla mahdollista, että ihmisellä on joku voimakas psykedeelikokemus, joka hetkellisesti vaikka niin kuin on, niin kuin, että vähän niin kuin, että se itse katoaa melkein kokonaan ja niin kuin maailman ihmeellisyys vaan niin kuin loistaa sieltä esiin. Mutta että siitä tulee jonkinlainen rebound-efekti. Että sitten sen psykedeelikokemuksen jälkeen ihminen vaikka saattaa alkaa ajatella, koska mulla oli tällainen kokemus, niin mä oon jotenkin erityinen ja jotenkin valittu ja mulla on joku vaikka erityinen rooli maailman pelastamisessa. Niin voihan olla tavallaan, että siitä jälkeenpäin tuleekin sitten se niin kuin inflaatioefekti. Ja että voisiko toi jopa olla sellainen prosessi, että tavallaan liian voimakas kokemus vähän niin kuin liian varhain joillekin ihmisille, niin saattaa olla, että vaikka se psykedeelikokemus itsessään olisi niin kuin, enemmän siinä mystiseen päätyy niin kuin vailla itseä, niin siitä tulisi tällainen rebound-efekti, joka sitten itse asiassa niin kuin lukitseekin sen jonkinlaisen tavallaan egorakenteen tai sen järjestelmän niin vähän niin kuin entistä jäykempään muotoon. Toi tietääkseni sellainen asia, jota vielä ei ole juurikaan tutkittu,
mistä on jonkin verran anekdootteja, ja olisi tosi kiinnostavaa tietää, niin kuin, että missä määrin tämmöistä tapahtuu. Intuitiivisesti toi kuulostaa siltä, että toi voisi pitää paikkaansa, että psyyke voisi toimia niin, ja sitten itseä kiinnostaisi vielä siinä tutkimuksellisesti se, että liittyykö siihen rebound-efektiin se, että on jollain tavalla kehittymätön tai heikko ego, että tarkoitan, että jos on vaikka jotain persoonallisuushäiriötä, jossa se oma minärakenne ei ole kehittynyt niin pitkälle, mutta toki jos haluat vielä sanoa tähän jotain, mutta meillä alkaa aika valitettavasti loppua podcastin osalta. Tästä tulee ehkä jatkoa jossain vaiheessa tästä keskustelusta, eli kannattaa seurailla. Ja mun mielestä mielenkiintoisesti ja jotenkin hyvin tämä myös palasi siihen osittain, mistä alkoikin, että se entropian kasvaminen ja se ennustuskoneen toiminnan en tiedä rikkoutuminen, mutta se, että siihen tulee enemmän satunnaisuutta, mitä esitit alussakin ajatukseksi, mikä on ihan keskiössä tässä psykedeelikokemuksessa ja sen parantavuudessa. On. Toi on nyt sellainen asia, johon voidaan hyvin käyttää vielä muutama minuutti, koska tämä tosiaan palaa tähän niin kuin alkuun, mistä me lähdettiin, ja toi on ihan keskiössä, niin kuin sanoitkin. Tämän Carl Fristonin mukaan, joka on ollut mukana kirjoittamassa sitä Carl Harrisin kanssa sitä Rebus-artikkelia, sitä Relaxed Beliefs Under Psychedelics, eli nämä psykedeelit vähän niin kuin löyhentäisi näitä ennustemalleja. Niin yksi sen keskeisiä ajatuksia on se, että psykedeelit lisää aivojen entropiaa. Ja entropia on samanaikaisesti niin kuin sellaisen ennustamattomuuden mittari, ja sen lisäksi se on myös informaatiorikkauden mittari. Eli jos ajatellaan sellaisia aivotiloja, joissa on hyvin vähän entropiaa, niin ne on usein sellaisia, jotka on myös niin kuin sisällöllisesti tosi köyhiä. Niissä ei niin kuin tapahdu juuri mitään yllättävää. Ja sitten taas niin kuin psykedeelikokemus vaikka on niin kuin entrooppisesti hyvin rikas, sillä että siinä tapahtuu paljon hyvin odottamatonta ja yllättävää aivotoimintaa, jopa semmoisten alueiden välillä, jotka tavanomaisesti ei juurikaan kommunikoi keskenään. Ja se on myös sikäli hyvin tällainen informaatiorikas. Niin se, mistä se Friston kirjoitti aikaisemmin, niin on se, että yksi, miten hän hahmottaa, että niin kuin, miten niin kuin hermosto mittaa tai on niin kuin perillä siitä niin kuin omasta entropian tilasta, niin on itse asiassa ahdistuneisuus. Et ahdistuneisuus on sellainen tavallaan, mikä on myös niin kuin nimenomaan entrooppisen kokemuksen tunnusmerkki. Ja psykedeelikokemukset voi olla sellaisia, että ne joko koetaan sellaisena niin kuin hyvin ahdistavina, tai sitten se koetaan niin kuin enemmän positiivisena yllättävän, semmoisena yllätyksenä, joka niin kuin on entrooppista, mutta ei ahdistavaa. Ja on tosi kiinnostavaa mun mielestä, että vaikuttaa siltä, että hermosto voi niin kuin tulkita tämän kasvavan entropian vähän niin kuin kahdella hyvin niin kuin radikaalisesti erilaisella tavalla. Vähän niin kuin, että onko se ahdistavaa vai positiivisesti yllättävää. Ja aika paljon saattaa niin kuin riippua näistä niin kuin tavallaan tulkinnoista, mitä hermosto jossain tosi syvällä tasolla tekee. Mikä saa sen aikaa, että minkä takia se tulkitaan jossain vaiheessa uudeksi ja yllättäväksi ja ihmeelliseksi ja positiivisella tavalla jännittäväksi, eikä negatiivisella tavalla ahdistavaksi. Ja tästä tulee paljon ajatuksia mieleen, että miten toi vaikka kytkeytyy psykedeelien ajan kokemisen muutokseen, että kun on paljon informaatiota, niin mä luulen, että se on myös se ajava mekanismi siinä tai aikaansaava mekanismi siinä, minkä takia psykedeellisen ajan kokemus tuntuu hidastuvan, koska siinä tulee niin paljon informaatiota ja sen prosessointiin. Että se on niin kuin yhteydessä sen prosessointiin se informaation määrä ja sitten se subjektiivinen koettu aika. Jep. Ja toi taas saattaa liittyä myös niinku siihen, että psykedeelissä on havaittavissa vähän niinku kaksiteräinen miekkaefekti. Niinku siinä mielessä, että psykedeelit saattaa joskus niinku olla parantava tekijä, vaikka sillä, että jos ihmisellä on ahdistuneisuushäiriö, niin sitten psykedeelit tarjoakin mahdollisuuden kokea niinku hyvin korkean tason entropiaa, mutta silleen, että se koetaankin positiivisesti, jolla voikin olla tavallaan, että sillä on niinku ahdistusta vähentävä vaikutus. Ja ehkä jopa silleen, että ihminen voi jopa ehkä oppia suhtautumaan siihen niin kuin entropiaan tai informaatiorikkauteen tai epävarmuuteen ikään kuin sillä, että siihen ei liity niin voimakasta semmoista negatiivista väritystä. Mutta vastaavasti
hyvin vaikeat psykedeelikokemukset voisi ajatella, niin kuin, että ne saattaa loukasta ahdistuneisuushäiriön just sen takia, koska ne väliaikaisesti nostaa entropiaa niin korkealle, ja että jos se silloin tulee niin kuin negatiivisesti mielletyksen entropia, niin koska aivot on silloin myös hyvin plastisessa tilassa, niin voisi ajatella, että se olisi oikeastaan aika optimaalinen tavallaan ympäristö sille, että jonkinlainen ahdistuneisuuskuvio kehittyy. Tätä voisi jatkaa vaikka kuinka pitkään, mutta nyt Mm. lopetetaan tältä erää. Ja ehkä Joo. jatketaan seuraavalla kerralla. Joo, tuntuu, että päästiin hyvin olennaisten asioiden äärelle tässä ja olisi kyllä kiva jonain toisena kertana jatkaa tästä. Kyllä. Jep. Kiitos kaikille kuuntelijoille, joille pysytään linjoilla. Kiitos.